Hello and welcome to my channel. This video is for beginners. In this video I will teach you some basics. Just how to say your name in Finnish and where you come from and likes and don't likes and things like that. Okay? So this is like A1. A0 level. So you will learn basics things and I will speak Finnish slowly and I will repeat those words and sentences a few times so it's easy for you to follow and repeat after I have said it. So it will be easy for you. And you definitely will learn just basics, you know. So we have kind of how to introduce yourself and tell about yourself and numbers and then just basic colors. And, you know, just those things you might learn when you take your first Finnish lesson. So this will be maybe your first Finnish lesson. Or if you have studied more, you're advanced learners, this is good practice also. You know, you can recall some things maybe. Okay, but let's start. My name is. So how to say my name is? My name is Jarno. So in Finnish, you can say minun nimi on Jarno. Minun nimi on Jarno. Or in spoken way, mun nimi on. Mun nimi on Jarno. My name is Jarno. And then I am. You can say, minä olen Jarno. I'm Jarno. And spoken way, mä oon Jarno. So, my name is, minun nimi on, mun nimi on, I am, minä olen, mä oon. So, in spoken and standard Finnish, there are some differences, you know. But, mä oon Jarno, mun nimi on Jarno. So, two ways to say. Mä oon, mun nimi on, minun nimi on, minä olen. So there are some things you need to know. So we say things differently. When I write, I would write minä olen, minun nimi, or even minun nimeni on. But in spoken way, mä oon Jarno, mun nimi on Jarno. And then how to say how old you are. So you use be verb. Minä olen 25-vuotias. Minä olen 30-vuotias. Minä olen 40-vuotias. Minä olen 35-vuotias. So you use minä olen. So I am 35 years old. 35-vuotias. I am 40 years old. I'm 45 years, 50, 60. So. And don't worry. We will go through the numbers
little bit later. Okay. So minä olen. You use minä, like I, your personal pronoun minä, I am, minä olen. And then you say your age. Minä olen. I am 10 years old. Minä olen 10-vuotias. So, how to say your name? Now you know. Your age? Now you know. And now, how to say where you come from? And where you live? So, in English, I'm from England, but I live in Finland. I come from England, but I live in Finland. So, minä olen kotoisin Englannista. Minä olen kotoisin Englannista, mutta minä asun Suomessa. Minä olen kotoisin. I come from. Kotoisin, meaning come from. Minä olen kotoisin Englannista. I come from England. But, mutta, minä asun Suomessa. But I live in Finland. Live, asua. Minä asun. I live in Finland. So, minä olen Jarno. Minä olen 42-vuotias. Minä olen kotoisin Englannista, mutta asun Suomessa. Mä oon Jarno. Mä oon 42-vuotias. Mä oon kotoisin Englannista, mutta mä asun Suomessa. Okay. So, and breathe, relax. You can watch this video again and repeat, and you can go back and, you know, don't worry, don't worry. You will learn. So, I come from England. Minä olen kotoisin Englannista. Minä olen kotoisin Englannista. I come from England. Minä olen kotoisin. But, mutta, I live in Finland. Minä asun Suomessa. Mä asun Suomessa. Okay. So, now something about things you like, how to say in Finnish. So, for example, in English you say I like coffee. In Finnish, minä tykkään kahvista. I like coffee. Minä tykkään kahvista. Minä tykkään. Like is tykätä. I like. Minä tykkään. Tykätä. I like. Minä tykkään. Minä tykkään. Sinä tykkäät. Hän tykkää. Me tykkäämme. Te tykkäätte. He tykkäävät. Minä tykkään kahvista. Minä tykkään pizzasta. I like pizza. Minä tykkään. Minä tykkään suomen kielestä. I like Finnish language. Minä tykkään suomen kielestä. Tykätä is a basic tykätä. But when you say I like, minä tykkään. Minä tykkään kahvista. Minä tykkään musiikista. Minä tykkään pizzasta. Okay, I like. And then I don't like. Minä en tykkää kahvista. Minä en tykkää kahvista. Mä en tykkää kahvista. Mä en tykkää kahvista. Minä en. Mä en. Minä en tykkää kahvista. I don't like coffee. Minä en tykkää pizzasta. Minä en tykkää pizzasta. I don't like pizza. Minä en tykkää pizzasta. Minä en tykkää musiikista. I don't like music. Minä en tykkää musiikista. Musiikista. Minä en tykkää.
tykkää musiikista. So you can use tykätä verb. I like tykätä. And then I hate pizza, I hate coffee, I hate music. Minä inhoan, or minä vihaan. Vihan is maybe better, but you can say I inhota, vihata. Minä vihaan pizzaa, minä vihaan musiikkia. Minä vihaan kahvia. but I hate, minä en tykkää, minä inhoan. Like inhoa would be like disgust, or something like that. Minä inhoan kahvia. En tykkää kahvista. Minä inhoan pizzaa. En tykkää pizzasta. Okay. So then numbers 1 to 100. Okay, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 80. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 909, 1000, 1001, 1100, ja niin edelleen. Okay, lots of numbers. And then värit, colors. So, punainen, minulla on punainen paita. Punainen paita. Vihreä, green, blue, sininen, violetti,
violetti, purple, oranssi, orange, yellow, keltainen yellow, harmaa, gray, harmaa, musta, black, musta. What else do we have all? maybe. Punainen, musta, vihreä, sininen, violetti, oranssi. Colors. Okay. So. Okay. So we have things you learn to say. Minun nimi on, mä oon. My name is, I am. I come from, minä olen kotoisin. I live, minä asun. What else? Numbers. 1 to 100. Colors. Some you don't like, you like things. Okay. Let's see. Have you liked this video? But this was interesting. Okay. Hey, you can support me, PayPal me, you can join, you can push the thanks button, leave a comment, subscribe, share the video. Okay. Take care. Cheers.